Tää on niin huvittavan näköinen, kun toi ei oo mitään. Ihan tyhjä tosta alta. Ne yrittää laittaa sinne kannattelupalakkeja. Joo. Nyt pitäis kiirehtiä. Oi voi voi, jos nipu ampuu. Se on ihan kohta poikki, pojat. Joo, mutta siinä on mitään vitun kannattelu vittu. Ei mitään mahdollisuutta ole. Katuks tää servu? Oi vittu! Oli aika siitin näköinen. Loo.